Arvaa mikä keksintö. Tästä saa tuotettua kaikenlaista, kuten biomateriaaleja, lääkkeitä tai kosmetiikkaa. Mutta se liittyy myös sushiin, vihersmoothien ja koiran pahahajuisen hengityksen salpaamiseen. Mulla olisi semmoinen fiilis, että voisi olla levä eli levänjalostus. Kyllä. Merileviä on käytetty ravinnoksi tiettävästi ajanlaskun alusta saakka, ellei jo kauemminkin, mutta historiankirjoihin levien käyttö ravinnoksi kirjattiin noin 2000 vuotta sitten. Kekseliäs ihmiskunta on myös tutkinut leviä jo pitkään, niin myös Suomessa. Kotimainen Origin by Ocean-yritys keksi poistaa merestä haitallisia leviä sekä viljellä makroleviä ja jalostaa näistä ainesosia esimerkiksi elintarvikkeisiin, tekstiileihin, pesuaineisiin ja pakkauksiin. Ja yritys on saanut innovaatiostaan useita kansainvälisiä palkintoja. Torille. Torille. Tämä on Kemianteollisuuden podcast Oikeanlaista kemiaa. Tässä podcastissa esitellään nykypellepelottomien MacGyvereiden ja Da Vincien keksintöjä, jotka voivat pelastaa maailman. Kemianteollisuudessa kehitetään innovaatioita, jotka hillitsevät ilmastonmuutosta, edistävät kestävää ruoantuotantoa, puhdistavat vettä ja ilmaa, tehostavat kiertotaloutta ja tuottavat uusia lääkkeitä ja biotekniikkaa sairauksien torjumiseksi. Tässä jaksossa puhdistetaan meret levistä ja tehdään niistä kaikenlaista käyttökelpoista. Me olemme Kemianteollisuus ry:n viestintätiimistä Hanna Markkanen ja Fanni Lundstedt. Olipa kerran aika, ajanlaskumme alkuhämärissä, jolloin syötiin sitä, mitä oli tarjolla. Erityisesti Japanissa, Kiinassa ja Koreassa on osattu käyttää merileviä ruuaksi jo pitkään. 1600-luvulla japanilaiset hoksas, että sushista tutun norilevän itiöitä pystyisi myös itse kasvattamaan bamburakenteissa. 200 vuotta myöhemmin Skotlannissa ja Norjassa keksittiin hyödyntää leviä suolan ja jodin tuotannossa teollisessa mittakaavassa. Euroopassa myös kerättiin rakkolevää ja kelppiä lannoitteeksi ja karjanrehuksi. 1900-luvun ensimmäisinä vuosikymmeninä mikroleviä alettiin tutkia tieteellisesti ja Saksassa ja Yhdysvalloissa kehitettiin ensimmäiset fotobioreaktorit eli mikrolevien kasvatuslaitokset. Melko mittavan kokoinen levien kasvattamo löytyy tällä hetkellä muuten myös Turun yliopiston kasvitieteellisestä puutarhasta. Levätutkimuksen biotekninen vallankumous koitti kultaisella 1960-luvulla, kun levien biokemiaa tutkimalla löydettiin lehtivihreän, kasvien väripigmenttien ja omegarasvahappojen merkitys. Ilman leviä emme siis tietäisi, että omegahapot alentavat kolesterolia ja ovat välttämättömiä sikiön kehitykselle. Hämmästyttävää. 1970-luvun öljykriisi puolestaan innoitti tutkimaan levien käyttöä biopolttoaineena ja sen jälkeen levien tutkimustyö on vain kiihtynyt ja syventynyt. Viimeisen 3 vuosikymmenen aikana on selvitetty levien geenejä. On ymmärretty esimerkiksi, että osa niistä on genetiikaltaan lähempänä eläimiä tai sieniä kuin kasveja. On myös opittu muokkaamaan levien olemassa olevia geenejä, mutta myös luomaan synteettisen biologian avulla jotain aivan uutta. Synteettinen biologia nimittäin mahdollistaa levien muokkaamisen niin, että niistä voidaan tuottaa biokemikaaleja, lääkkeitä ja biomuoveja. Ja kas, levä voi tuottaa muovia suoraan hiilidioksidista. Levänjalostus on siis kiehtova yhdistelmä vanhaa merikulttuuria ja huipputeknologiaa. Suomessa ja Euroopassa levätutkimus on keskittynyt aiemmin ravinteiden kiertoon, jäteveden puhdistukseen ja Itämeren rehevöitymisen torjuntaan. Mutta nyt Origin by Ocean on siis aloittamassa teollisen jalostuksen haitallisista levälajeista maailman suurilla merillä. Miten ihmeessä se oikein tapahtuu? Terveiset Espoosta, täällä ollaan Origin by Oceanin vierailulla ja ollaan päästy laboratorioon asti ja täytyy sanoa, että tässä tällainen keskiverto yhteiskuntatieteilijä hieman hämmentyy kaikesta näistä ympäristöstä, että mitä kaikkea täältä löytyy. Aika paljon erilaisia aineita ja purnukoita ja koelaseja. En uskalla mennä termistöä pidemmälle, ettei mene ihan metsään. Mutta vaikka tänään on jakson aiheena levät, niin ei ole sellainen merellinen tuoksu ainakaan vielä saavuttanut ympäristöä. Täällä Origin by Oceanilla työntekijöitä kutsutaan aktivisteiksi ja mulla on täällä laboratoriossa kanssani Klaus Muuronen. Klaus, onko levätutkija oikea termi vai mikä se sun titteli oikein olikaan ja mistä tulee tämä sana aktivistit? No, meillä on kaikkia kutsutaan tosiaan aktivisteiksi ja mulla kelpaa levätutkija-nimike oikein hyvin. Virallinen nimike on Lead Chemical Engineer, mutta levätutkija sopii suomalaiseen suuhun kanssa oikein hienosti. Jos mennään tähän itse keksintöön, innovaatioon, niin mistä tämä oivallus oikein lähti? Mistä kaikki sai alkunsa? No, alkunsa tämä sai siitä, että lähdettiin kehittämään
taloudellisesti kestävää tapaa ratkaista ympäristöongelmaa. Tässä tapauksessa meriin liittyvää ympäristöongelmaa ja sitten perustajan tausta huomioiden niin kemian tekniikan, kemian keinoin. No, miten tämä keksintö sitten konkreettisesti oikein toimii? Lähdetään siitä, että me käytetään raaka-aineena vähän arvotonta biomassaa, eli koitetaan luoda kysyntää tämmöiselle arvottomalle raaka-aineelle, joka muodostuu kaiken lisäksi vielä ympäristöhaitaksi siellä, mistä sitä meille saadaan. Ja tästä biomassasta erotetaan ja puhistetaan aineksia, joita voidaan käyttää raaka-aineena esimerkiksi elintarvike- ja kosmetiikkateollisuudessa. Ja sitten tähän ympäristöongelman ratkaisemiseen liittyen, niin sitä mukaan kun tämän raaka-aineen kysyntä kasvaa, niin me myöskin valmistaudutaan lisäämään tarjontaa, eli laajennetaan sitten tuotantokapasiteettia ja sitä kautta saadaan entistä enemmän haitallista levää poistettua meristä. Eli haitalliset levät saadaan siis hyötykäyttöön. No, levien jalostaminen on jo melko tunnettua, mutta siihen toki liittyy myös omat haasteensa, niin millaisia haasteita nämä on tutkijan kannalta? Origin by Oceanillahan meillä ei varsinaisesti jalosteta levää, eli käytetään ihan niin kuin luonnon kantoja, luonnosta kerättyä haittalevää, mutta eikä se näiden haittalevien suhteen nyt omasta mielestä ehkä olisi se kaikkein mielekkäinkään teko, mutta yleisesti ottaen niin kuin omakohtaisesti, niin kyllä mä varovaisen positiivisesti suhtaudun levien jalostamiseen, että jos niitä voidaan jalostettuina sitten kasvattaa paikallista ekosysteemiä häiritsemättä ja samalla sitten poistaa vesistöstä ravinteita ja vähentää rasitusta esimerkiksi maa-alueelta, jotka varsinkin Euroopan kohdalla niin on jo varsin hyvässä käytössä. No, tällaiset innovaatiot ja keksinnöt vaatii tietysti aina pitkäjänteistä työtä aikaisemmin, ja se lopputuotos, niin mitä siellä taustalla oikein on tapahtunut, niin sehän ei yleensä suurelle yleisölle näy. Niin millaista se kehitystyö on ollut tämän innovaation parissa? No kehitystyöhän nyt on tässä tapauksessa liittynyt siihen, että me ollaan kehitetty tapaa puhdistaa ja erottaa näitä arvokkaita yhdisteitä näistä tietyistä ympäristöhaitoiksi kasvaneista leväkannoista. Ja juurikin näille leväkannoille ei löytynyt valmiita tuotantotapoja, niin tätä täytyy sitten kehittää itse, koska sellaista ei ollut saatavilla. Sä mainitsit, että niitä leviä pystyy hyödyntämään kosmetiikka- ja elintarviketeollisuudessa, mutta onko niistä potentiaalia muuhunkin? No on toki, että levälajejahan maailmassa löytyy ja ympäristöhaitaksi asti kasvaneita levälajejakin löytyy useampia. Ja itse asiassa meillä on näistä nykyisin käytössä olevista levälajeistakin jo muutama tuote aika pitkällä ja toivottavasti saadaan niistä kertoa sitten pian lisääkin. Tähän loppuun tämmöinen yksi simppeli kysymys, eli mitä aiot keksiä seuraavaksi? No seuraavaksi aion keksiä uuden tuotantotavan uudelle tuotteelle. Nyt ollaan täällä meidän studion puolella ja täällä meillä on Origin by Oceanin toimitusjohtaja ja perustaja Mari Granström. Sitten meillä on täältä Aalto-yliopistosta professori Minna Halme ja sun osaamisalueena on kestävä liiketoiminta, vastuullinen johtaminen, eli se, miten yritykset voi toimia taloudellisesti ja kannattavasti, mutta sitten samalla ympäristö- ja yhteiskuntavastuullisesti. Ihan aluksi niin mä haluaisin kuulla, että mitkä on teidän inhokki- ja suosikkilevät? Mari. Mun yksi suosikkilevistä on sinilevä. Se on ehkä vähän yllättävää, koska kaikki inhoaa sitä. Joo, mutta se on kemiallisesti niin mahtava, että mun täytyy sanoa, että sinilevä on mun suosikki. Inhokkilevä, en mä tiedä itse asiassa, onko mulla inhokkilevää. Sä näet mahdollisuuksia niissä kaikissa. Mä en oikeastaan haluaisi sanoa nyt inhokkilevää. Sori, mä nyt pilasin tämän podcastin. Mutta mä en sano inhokkilevää, koska mun mielestä kaikissa levissä on kumminkin mahdollisuus ja niillä on niin tärkeä tehtävä. Tämä on tärkeä viesti myös tämän meidän jakson kannalta. Entäs Minna? Joo, mulla ei yleensä ole sitä suosikkikukkaa tai inhokki- tai suosikkilevää nyt tässä tapauksessa, koska mulle luonto on jotenkin vähän semmoinen kokonaisempi juttu. Oli se sitten pinnan alla tai maan yläpuolella. Että mä jotenkin nautin siitä kokonaisuudesta tai sitten kärsin, jos kokonaisuus on ruma tai huono tai kärsinyt. Mielenkiintoista kuulla. Teidän molempien puheenvuorosta tuli tuommoinen monimuotoisuus esille ja semmoiset mahdollisuudet, niin merilevistä on myös moneksi, niin millainen potentiaali niillä on? Miten te näette? Mun mielestä niillä on siis valtava potentiaali ja se potentiaali on
niin kuin monimuotoinen. Että se ei ole vaan sitä, että nyt meidän tapauksessa tietysti me hyödynnetään niitä kaupallisesti, mutta niillä on niin tärkeä tehtävä luonnossa joka tapauksessa. Ja toi oli itse asiassa kiva, mitä Minna sanoi tuossa aikaisemmin, että ei halua sanoa suosikkia tai niin kuin inhokkia, koska kaikilla on joku tehtävä. Ja mun mielestä levät on ehkä vähän sille aliarvostettuja, koska niillä on tosi tärkeä tehtävä siinä ekosysteemissä ja sen takia niillä kaikilla on niin kuin paikkaansa. Ja sitten ehkä se syy, miksi me ollaan tietynlaisissa tilanteissa niin kuin tänään, niin johtuu enemmän tästä meidän toiminnasta maan päällä kuin siitä, että levät on itse päättänyt tehdä jotain kapinaa. Mutta se mahdollisuushan on ihan valtava. Ja tietysti mehän ei niin kuin ymmärretä sitä mahdollisuutta vielä täysin, että me ymmärretään siitä tosi vähäsen. Miten Minna jatkaisit tähän? Me voidaan ajatella tätä kysymystä niin kuin siitä näkökulmasta, että millä tavalla levät ovat ihmiselle hyödyllisiä sitä kautta mahdollisuutena. Ja sitä kautta niin kuin tällä hetkelläkin jo niin kuin joissain päin maailmaa käytetään leviä paljon ruokana ja se on niin kuin sillä tavalla tärkeä. Mutta sitten toisaalta ne nyt vaan on niin tärkeitä merten ekosysteemien osia, että se on mun mielestä niin kuin se potentiaali. Ja sitten on näitä erityisiä tapauksia, niin kuin Origin by Ocean tai jotkut muut vastaavat, jotka yrittävät niin kuin niitä, sanoisiko niin kuin kärsiviä leviä, niin käyttää jotenkin niin kuin hyödyksi sillä tavalla, että ne ei pääse kapinallaan pilaamaan meriä ja toisaalta sitten sillä tavalla myöskään niin kuin sit ihmisten ja muiden eliölajien elinympäristöjä. Toi on tosi tärkeä pointti sanoa ääneen, että niin kuin levilläkin, niin niillähän on tosi tärkeä rooli siinä luonnon niin kuin ekosysteemissä. Se on myös niin kuin meille ihmisille arvokasta, mutta me ei ymmärretä sitä, koska sille ei tavallaan ole hintaa. Ja mun mielestä on se ikuisuus, ekosysteemi ja biodiversiteettikeskustelu on se, että kun meillä ei ole sille jotain kaupallista arvoa välttämättä, ihmiset ei ole osannut laittaa sitä hintalappua, niin me ei myöskään osata nähdä sitä arvoa. Mennään vaikka seuraavaksi tähän Origin by Oceanin tarinaan. Ja sä olet, Mari, tosiaan perustaja ja toimitusjohtaja. Ja jos miettii tämän alan startuppeja, niin niitähän pystyy yhdellä kädellä laskemaan, että niitä on todella vähän. Niin mä haluaisin kuulla, että miten susta tuli tämmöinen levien hyödyntämisen startup-yrittäjä? Se on lähtenyt niin kuin rakkaudesta lajiin, rakkaudesta meriin. Ja mä myös on intohimoinen sukeltaja, mä oon sukeltanut pienen ikäni ja mä oon tehnyt tämmöistä biodiversiteettikartoitusta ympäri maailmaa. Ja mä aloin näkemään niin kuin sen merien muutoksen, jos mä nyt hirveästi valehtelen, niin varmaan 20 vuotta sitten ensimmäisen kerran. Ja silloin kun sä käyt samoilla paikoilla sukeltamassa, niin vaan silloin sä pystyt näkemään sitä, että yhdessä vuodessa se ero voi olla aivan valtava. Ja sitten mä aloin niin kuin näkemään, tietysti Itämeri on niin kuin erikseen, me ollaan tiedetty tämä Itämeri-keissi jo pitkään ja mäkin olen syntynyt tähän likaiseen Itämereen ja näin päin pois. Mutta tämä sama ongelma tapahtuu ympäri maailmaa. Ja se oli oikeastaan mulle semmoinen herätys, että kun mä näin, että näitä niin kuin haitallisia leviä kukkii ympäriinsä eri syvyyksissä ja se on selkeää, että ne ei tule vähenemään, niin siitä se oikeastaan lähti. Ja sitten mä aloin niin kuin miettimään, että mä oon kumminkin kemisti, mä olin siihen aikaan isossa kemiajätissä töissä, mä rakensin tämmöisiä biokemikaalipohjaisia arvoketjuja, mä katsoin paljon erilaisia biomassoja, mitä me voitaisiin hyödyntää, niin mä aloin miettimään, että hei, että tässähän voisi olla niin kuin superhyvä mahdollisuus, että käyttää jotain sellaista, mitä meidän pakko saada pois sieltä merestä ja kääntää se niin kuin hyödylliseksi meille. No sehän menee niin, että suomalaisten katseet menee yleensä siihen, mikä on lähellä, eli Itämereen ja kaikki tuntee ja tietää ainakin sinilevien kirot, mutta te olette tähtäämässä kuitenkin Origin by Oceansin kanssa laajemmalle. Joo, ehdottomasti. Ja tämä on ehkä se, mitä me ei Suomessa niin kuin hirveän hyvin ymmärretä, eikä myöskään niin kuin Euroopassa, että meillä on tämä leväongelma niin kuin maailmanlaajuisesti. Ja Itämeri on niin kuin surullisin esimerkki. Se on niin surullinen esimerkki siitä, että kun ei tehdä mitään, tehdään vaan niin kuin politiikkaa, mutta me ei tehdä oikeita päätöksiä ja me ei ole tarpeeksi rohkeita tekemään päätöksiä. Niin nyt me ollaan tilanteessa, että Itämeri on maailman saastunein meri. Sä olet, Minna, tosiaan kestävän liiketoiminnan erikoistunut professori, niin miltä keksintö kuulostaa, että voisiko tämä mahdollisesti pelastaa maailman meret? Tämä keksintö on mun mielestä loistava ja tosiaan mä oon sitä jo useamman vuoden seurannut ja Mari on käynyt mun kursseilla vierailemassakin. Pelastaa maailman meret. Nyt kun mä jo kerroinkin teille, että mä niinku ajattelen luontoa systeemisesti ja luonnon ja ihmisen toimintaa systeemisesti, niin mä ajattelen, että tämä voi olla yksi niistä monista ratkaisuista, mitä tarvitaan, ja läheskään kaikki niistä ratkaisuista eivät ole teknologisia ratkaisuja.
vaan suuri osa niistä ratkaisuista on myös poliittisia päätöksiä ja liiketoiminnallisia ratkaisuja ja sitten ihmisten käyttäytymisen muutosratkaisuja. Et mä näen, että tämä Origin by Oceanin keksintö ja tämä prosessin idea, niin tämä on yksi hyvin tärkeä osa kiertotaloutta, jota me tarvitaan sekä merten yhteydessä, mutta sitten ihan ylipäätään tässä niin kuin ihmisten elämisessä maapallolla. Ehkä tuohon jatkokysymyksenä, että miten Suomessa suhtaudutaan tällaisiin innovaatioihin? Että minkälaisen vastaanoton Mari on saanut ja toisaalta Minna, kun olette tätä aihetta ja pitänyt esillä, niin minkälaisen vastaanoton se on saanut? Ymmärretäänkö sen potentiaali? Niin mun mielestä Suomessa teknologiset innovaatiot, johon tämäkin menee, vaikka Mari ihan oikein sanoi, että se on myös niin kuin prosessi-innovaatio, mutta saa keskimäärin niin kuin varsin hyvän vastaanoton. Se, mikä meillä, missä niin kuin se ymmärrys ja niin kuin sijoittajien ja toisaalta niin kuin julkisen sektorin tukien ymmärrys on paljon heikompaa, on se niin kuin liiketoiminnan ymmärtäminen siihen, että niin kuin lähdettäisiin myös useammin niin kuin sijoittamaan ja tukemaan sellaisia liiketoiminnan innovaatioita, jotka niin kuin vähentää resurssien käyttöä ja tarjoaa sitä kiertotalouden mukaisia liiketoimintamalleja. Et silleen mun mielestä tämä Origin by Ocean on niin kuin oikeassa kohdassa, oikeassa maassa, koska se osuu tälle, niin kuin, sanoisiko, niin kuin aika teknologiauskovaisen kansan oikealle alueelle. Toi on itse asiassa mielenkiintoista, mitä sä Minna sanoit siitä, että mä oon ihan täysin samaa mieltä, että me ollaan niin kuin teknologiauskovainen kansa ja me jotenkin uskotaan siihen, että teknologia ratkaisee nämä meidän ongelmat. Mä en ehkä kuulu ihan täysin siihen porukkaan. Mä uskon, että teknologialla on niin kuin tehtävä, mutta se ei kumminkaan ole se, joka niin kuin kaikki asiat valitettavasti loppujen lopuksi tulee ratkaisemaan. Me joudutaan tekemään erilaisia valintoja ja siihen niin kuin politiikka pelaa tosi iso rooli. Ja mä näen, että Origin by Ocean on tietysti yksi pieni pelaaja ja me tarvitaan paljon meidän kaltaisia yhtiöitä. Ja meidän vastaanotto, niin se nyt ei ollut, sanotaan Suomessa mitenkään kauhean semmoinen syleilevä. Se oli ehkä enemmänkin epäilevä ja hyvä niin, koska tietysti meillä ei ole historiaa meristä, meillä ei ole yhtiöitä eikä kaupallista toimintaa, mikä olisi lähtenyt meristä. Me ei olla koskaan hyödynnetty leviä. Meillä ei ole sitä historiaa siihen, että me ymmärrettäisiin sitä, että miten me voitaisiin käyttää merta muuta kuin perinteisesti ehkä kalastukseen ja kalan kasvatukseen ja näin päin pois. Että kyllä meitä niinku epäiltiin paljon, oltiin vähän silleen, että mitä, että nyt ne haluaa jotain levää nyt pyörittää, että mitä se tämmöinen meininki on. Ja meillä meni kyllä semmoinen pari vuotta, että me vähän niin kuin lunastettiin paikkamme majatalossa ja mä päätinkin silloin, että me ollaan niin kuin hiljaa. Että me vaan tehdään tätä nyt ja me tehdään tämä tiettyyn pisteeseen ja sitten me yritetään niin kuin vähän uudestaan mennä sinne Turulle ja toreille silleen, että hei, että täällä olisi tämmöistäkin tarjolla. Ja me saatiin kumminkin rohkeita yrityksiä mukaan, että siitä iso kiitos heille, että he uskalsi lähteä ja kehittämään tuotteita ja astumaan tämmöiseen niin kuin heiluvaan veneeseen. Tosiaan teillä on tämmöinen yhteistyökumppanuus sen meidän yhden kemianteollisuuden jäsenyrityksen kanssa, kun tämmöinen kappi. Kappi valmistaa just tämmöisiä erikoiskemikaaleja, välituotteita kemianteollisuudelle. Millainen merkitys tämmöisillä sopimusvalmistajilla ylipäätänsä on tämmöisille innovaatioille? Valtava, siis aivan valtava. Tämähän on niinku, siinä mielessä mäkin tuun tosi perinteisesti niinku kemianteollisuudesta, niin yhteistyö kemianteollisuudessa on aina ollut hyvin perinteistä. Eli meillä on niinku isoja firmoja, jotka tekee sitten tämmöisten sopimusvalmistajien kanssa yhteistyötä. Ja siinä on hyvin niinku taloudellinen tavallaan se driveri, miksi sitä tehdään. Ja siinä ei niinkään haeta semmoista niinku innovatiivista kulmaa, koska se ei liity siihen. Se ei ole niinku kritiikki, vaan se ei vaan niinku yksinkertaisesti liity siihen. Ja sen takia me ollaan tosi ylpeitä niinku Cabista, että ne oikeasti innostu lähtemään tämmöisen niinku pienen yrityksen kanssa tekemään tätä ensimmäistä tehdasta. Ja tämähän on niinku kemian teollisuuden arvoketjussa siis ihan uutta. Ja mun mielestä on tosi hienoa, että me voidaan tuoda tämmöinen esimerkki, että meillä on pieni yritys, jolla on se innovaatio, uusi prosessi, mitä me halutaan nyt kaupallistaa. Ja sitten vanhempi, tukeva pelaaja, joka tietää, miten tämmöisistä teollisista prosesseista niin kuin puristetaan se viimeinen tehokkuuspisara irti, niin tulee mukaan ja tuo sen valtavan osaamisen siihen. Ja sen takia mun mennään ihan kylmät väärät, kun mä puhun siitä, koska se on mun mielestä niin hienoa, että meillä on tämä mahdollisuus tehdä tätä yhdessä. Ja sehän meidän sijoittajille, niin sehän laskee sitä riskiä aivan valtavasti. Et mietitään sitä, että me lähdetään nyt tämän meidän investointiprojektin jälkeen, kun rahat on tullut tilille, niin palkkaamaan tämmöistä prosessitiimiä.
niin sehän on ihan valtava riski, mistä me löydetään semmoinen osaaminen. Miten me saadaan rakennettua se tiimi ajoissa, miten ne ajetaan mukaan siihen, että he osaa ajaa sitä prosessia, niin tämä niin kuin muuttaa sen pelin ihan täysin. Kun mäkin olin jotenkin semmoisessa käsityksessä, että ennen vanhaan niin kuin helposti yritykset piti ne innovaatiot just niin kuin itsellään salassa, ettei vaan tämä hienoja ideaa niin kuin leviä minnekään. Niin mun mielestä on jotenkin tosi hienoa, että niin kuin pystytään niin kuin jakamaan niitä innovaatioita ja tätä niin kuin työtä niin kuin monelle eri paikkaan. Että te voitte vielä niin kuin varmistaa, että onko tämä tämmöinen niin kuin yleistyvä ilmiö, että niin kuin tehdään enemmän tämmöisiä kumppanuuksia. Kyllähän niin kuin sellaisen toimintatavan myötä, jossa yritykset keskittyy ydinosaamiseensa, niin on yhä enemmän niin kuin menty semmoiseen niin kuin liiketoimintaekosysteemityyppiseen malliin. Että siinä mielessä se on niin kuin normaalia, mutta toisaalta toi pointti, että se innovaation pitäminen itsellään ja pelätään, että tästä tämä lähtee, niin sekin pitää kyllä ihan paikkansa. Ja sehän on monesti yksi niistä syistä, jotka sitten niin kuin saattaa estää asioiden edistymistä, että olen kyllä tosi iloinen, että tämmöinen kumppanuus on syntynyt ja voisin asiaa nyt sen isommin tuntematta, niin myös vähän tässä aplodeerata tälle mainitulle CAP-yritykselle, että he ovat lähteneet tähän, koska se on ehkä juuri sellaista, mitä niin kuin Suomessa tarvittaisiin paljon enemmän. Eli että ne perinteiset toimijat haluaisivat uudistaa sitä omaa toimintaansa, eivätkä tehdä vain sitä, mitä on ennenkin tehty. Ehkä kysymys teille molemmille, että kuinka paljon Suomi on laittanut paukkuja vesien ja merien tutkimukseen ja ekosysteemien terveyteen, niin kuin myös liiketalouden näkökulmasta? Mä haluaisin vastata tähän tosi paljon, mutta mä joudun vastaamaan tähän valitettavasti, että vähän. Ja mä koen sen, tää on nyt ihan täysin mun henkilökohtainen mielipite ja perustuu mun henkilökohtaiseen synteesiin tästä tilanteesta ja muihin aktiviteetteihin, mitä mä tässä niin kuin vesistöjen ympärillä puuhastelen, niin se on niin kuin nouseva trendi, jos nyt trendistä voidaan puhua. Ja se on nouseva sen takia, että me ollaan Suomessa siinä tilanteessa, että suuri osa meidän vesistöistä on rehevöitynyt. Ja meillä on semmoinen asia kuin EUn vesipuitedirektiivi, mitä meidän pitäisi myös maana tietysti seurata, ja me ei olla hirveän hyvää työtä siinä niin kuin tehty. Ja nyt kun me aletaan olla siinä tilanteessa, että suurin osa tosissaan vesistöistä kärsii jonkunlaisesta ongelmasta, on se sitten tummumista, rehevöitymisestä tai mitä tahansa, niin me ollaan niin kuin pakosta vähän herätty siihen keskusteluun ja sitten ehkä jonkun asteiseen tekemiseen. Mutta sanotaan, että ne niin kuin hardcore-vesistöihmiset tässä meidän maassa, niin he ei kyllä nauti mitenkään semmoista niin kuin sankarin roolia, vaan päinvastoin. Hehän saa ihan hirveätä kritiikkiä ja sen takia mä haluan lähettää kaiken rakkauden ja energian näille ihmisille, koska he oikeasti niin kuin laittaa itsensä siihen likoon. Ja he kuuntelee sitä niin kuin skeidaa, mitä he saa siitä työstä, mitä he tekee. Ja hän ei pelaa omaan pussiin, vaan hehän tekee sitä meidän kaikkien eduksi. Niin mä kyllä toivoisin, että me nähtäisiin niin kuin ihan erilaista suhtautumista vesistöihin ja myös niin kuin panostusta ja investointeja. Tuntuuko tämä, Minna, tutulta, mitä Mari tässä toi esille? Ja mä toisin tähän yhden semmoisen ajatuksen, joka on niin kuin tärkeä sisäistää. Ja se on se, että suurimmat suojelutoimenpiteet ja muutostoimenpiteet, mitä voidaan merien osalta tehdä tai muiden vesistöjen, niin tapahtuu maalla. Ja esimerkiksi maatalous ja tietty osa metsätaloudesta ja valumavedet ja miten niiden kanssa toimitaan. Voisi tehdä ihan hirveän paljon enemmän ja on oikeastaan niin kuin hämmästyttävää, että enempää ei ole tehty, koska niin kuin mainittiin, niin tämä rehevöitymiskysymys on todellakin olemassa. Ja ne toimenpiteet, mitä pitäisi tehdä, niin ne on ihan täysin mahdollisia. Ja ne olisi itse asiassa juuri sellaisia asioita, että se sääntely voisi olla selvästi tiukempaa ja se olisi semmoista sääntelyä, mikä niin kuin itse asiassa tuottaisi innovaatioita, koska olisi niin kuin pakko keksiä jotakin. Ja esimerkiksi niin kuin semmoinen lannoitteiden ylikylväminen pelloille tai metsään, varsinkin pelloille, sehän on niin kuin järjetöntä, koska suuri osa meidän lannoitteista on tuontitavaraa ja ne on fossiiliperäistä. Niin miksi ei niin kuin mieluummin mentäisi siihen suuntaan, että olisi paljon enemmän niin kuin täsmälannoitusta tai sitten pohdittaisiin, että mitä muuta ne voi olla kuin näitä tyypillisiä niin kuin fossiiliperäisiä lannoitteita. Et tosi paljon voisi tehdä.
Ja uskon, että siitäkin syntyisi uutta taloudellista toimintaa tähän maahan, jos sitä sääntelyä kiristettäisiin. Kyllä, tässä palataan vähän siihen tematiikkaan, että niin kuin kriisi onkin aina mahdollisuus niin kuin tehdä asioita paremmin ja toisin. Että se pakottaa niin kuin miettimään, että miten voisi tehdä paremmin. Kyllä, ja se on itse asiassa jo niin kuin vuodesta 1996, kun Michael Porter, joka on tällainen niin kuin strategiakuru, joka siirtyi myös katsomaan näitä ympäristökestävyyden asioita, niin teki yhdessä sveitsiläisen Klaas van der Linden kanssa sellaisen tutkimuksen, jossa vertailtiin 6 maata ja ympäristölainsäädäntöä niin kuin keskeisillä alueilla. Ja todella pitkä tarina lyhyeksi, niin siinä tutkimuksessa todettiin, että korkeita tavoitteita asettava lainsäädäntö itse asiassa tuotti merkittäviä teollisia ja liiketoiminnallisia innovaatioita sille maalle, jossa se oli tehty. Ja tästä voitte lukea Harvard Business Reviewstä, Michael Porter, Klaas van der Linde vuodelta 1996, että tämä on niin kuin aivan selvä. Joo, ja toi on mun mielestä aivan siis loistava kommentti, ja tähänhän meidän pitäisi niinku pyrkiä. Et jos me katsotaan niinku Suomen talouskasvua ja tämänhetkistä keskustelua, niin sehän on aika synkkää. Mutta meidän pitäisi pystyä olemaan paljon kunnianhimoisempia. Ja se kunnianhimo rakennetaan sillä, että me myös myönnetään se tilanne, missä me tällä hetkellä ollaan. Ja just tämä koko niinku vesistöjen asia, niin kuin Minna sanoi, että kaikki lähtee maalta, niin meillähän olisi tässä niinku jo rivi mahdollisuuksia, mitä me pystyttäisiin tekemään. Ja myös viemään sitä niin kuin uutta teknologiaa tai niitä parannuksia vientituotteena muualle. Mennään vielä Obon työhön. Se on noteerattu hyvin ja palkintokaapissa taitaa olla aika mukavasti jo tavaraa. YK on palkinnut teidät innovaatiopalkinnolla ilmastonmuutosta hillitsevästä keksinnöstä vuonna 2020 ja viime vuonna te saitte kemianteollisuuden innovaatiopalkinnon ja tänä vuonna on tainnut tulla myös eurooppalainen innovaatiopalkinto luonnonmukaisen kauneuden edistämisestä. Eikö näin? Kyllä, joo, ja se oli itse asiassa meidän ensimmäinen tämmöinen eurooppalainen markkinalähtöinen palkinto, eli meidän yksi tuote voitti tämän tämmöisen vuoden ingredienttipalkinnon, ja sehän oli ihan mahtavaa. Mennään vielä merien tilaan. Maapallon pinta-alasta 71% on merten peitossa, ja niin kuin on esille tullut, niin siellä on tullut niin, että merten tila on heikentynyt, niin ja käyty vähän läpi, että mikä kaikkia meriä uhkaa, mutta ehkä tämmöinen yritysnäkökulma, että miten ylipäänsä nimenomaan yritykset ja millaiset yritykset voisivat ottaa paremmin maailman meret huomioon ja miten pitäisi esimerkiksi toimia vastuullisuusstrategioiden kanssa tai lupausten kanssa, mitä yritykset voisivat tehdä? No erityyppiset yritykset voisi tehdä paljonkin, mutta nyt kun me ollaan tässä podcastissa ja ei ole niin kuin pitkä tämmöinen luento, että mitä kaikki voisi tehdä, niin mäpä otan esille tämän niin kuin rahtilaivauksen, jonka päällä niin kuin lepää itse asiassa nämä meidän nykyiset elämänmuodot. Tämä kaikki meidän niin kuin kuluttaminen melkein on jollain tavalla linkissä johonkin muualle kuin ihan meidän lähialueelle ja samaten niin kuin monet asiat siellä tuotantoprosessin aikana liikkuu monesta maasta toiseen pitkin valtameriä. Ja nämä laivat on niin kuin luvattoman huonoja suhteessa siihen, mitä ne teknologisesti voisi olla. Ja siihen on pitkät taustat näihin niin kuin mukavuuslippulaivavaltioihin ja niin edespäin. Mutta se, mitä mun mielestä, jos pitäisi niin kuin yksi asia sanoa, mitä yritykset voisi niin kuin kollektiivisesti tehdä, olisi parantaa sitä käyttämiensä rahtilaivojen tasoa. Ja mä ymmärrän, että tähän pienet yritykset esimerkiksi ei voi paljonkaan vaikuttaa, mutta sitten pitäisi niin kuin lobata tätä IMOa, eli International Maritime Organization, ja ne on isoja kansainvälisen politiikan prosesseja, mutta tämä on tärkeää tiedostaa, että se globaali rahtilaivaus on iso ongelma meriluonnolle ja merten eläimille, tietysti myös niin kuin ihmisille, jotka asuu sit satamien ja reittien lähellä, mutta ennen kaikkea valtamerillä. Kyllä. Palaan vielä vähän noihin levien merkitykseen ja haluaisin vielä ehkä semmoisilta molemmilta tiiviit vastaukset siihen, että millainen sen levän merkitys ylipäätänsä on kiertotaloudessa ja ilmastonmuutoksen hillinnässä? No mä sanoisin, että niillä on niin kuin yksi merkitys. Levistä on ehkä tehty vähän semmoinen maailman pelastaja tyyppi, mutta ei ne niin kuin pelasta maailmaa yksin. Et levillä on tosi tärkeä merkitys niin kuin siinä merellisessä ekosysteemissä. Niiden pitäisi saada asua siellä, missä ne asuu, ja meidän pitäisi ymmärtää myös se, että millä tavalla me niitä leviä käytetään. Ja
Ja nyt ollaan puhuttu paljon siitä, että jos me kasvatettaisiin kauheasti leväviljelmiä esimerkiksi Euroopassa, niin silloin olisi hirveän positiivinen vaikutus asioihin. Se ei ihan välttämättä ole niin suorasukasta. Meidän pitää olla tosi tarkkoja myös siitä, että me ymmärretään, että missä me kasvatetaan ja mitä me kasvatetaan. Ja meidän pitää ymmärtää, että levälajeja on niin paljon. Eli meillä on Aasiassa ihan eri levälajit, mitä meillä on täällä. Ja niiden niin kuin sekoittaminen ei ole hyvä asia. Et Euroopassa meillähän on nyt tämmöinen yksi ongelma tuolla Portugalissa, mistä on nyt vähän sekoittunut lajit keskenään. Että levällä on niin kuin iso rooli, mutta ei se ole sen kummempi ratkaisija niin kuin ilmastonmuutoksessa kuin mikään muukaan. Se on yksi osa ekosysteemiä. Se pelaa tässä merellisessä ekosysteemissä tosi tärkeää roolia, mutta en mä niin kuin nosta sitä semmoiseksi haipiksi, mitä niin kuin ehkä nähdään paljon. Ja puhutaan paljon siitä, että kuinka paljon hiilidioksidia levä pystyy absorboimaan, ja jos olisi paljon leväviljelmiä, niin tapahtuisi sitä ja tätä, ja sitten sitä upotettaisiin johonkin tonne niin kuin kilometrien syvyyteen, ja näin me voitaisiin vähentää. Niin se on mun mielestä vähän sellaista, se on ihan tervetullutta keskustelua ja pohdintaa, mutta se on kaukana siitä niin kuin ihan todellisuudesta. Ja tästä me ehkä tullaan taas tähän asetelmaan, että hirveän usein me ihmisenä vähän kuvitellaan, että me pystytään tämmöistä ekosysteemiä parantamaan, koska me ymmärretään jotain. Mutta yleensä meidän ymmärrys on aika kapea siitä todellisuudesta. Jatketaan suoraan. Onko meillä varaa menettää meriämme? Tai varmasti kaikki ollaan sitä mieltä, että ei ole varaa menettää meriä, mutta mitä se tarkoittaisi ihmiskunnalle, jos edes osa meristä kuolisi? Se tarkoittaa kyllä ihan valtavan isoja asioita, ja osahan niistä asioista on niin kuin jo meneillään. Eli on niin kuin erilaisia luonnon katastrofeja meneillään, ja niistä kärsii yleensä ensimmäisenä köyhät ihmiset, köyhät maat. Ja se, mitä niin kuin tästä merien menettämisestä ja muutoksesta seuraa, niin miten sen nyt sanoisi, se on niin kuin jotain niin dramaattista, että mä en oikeastaan niin kuin edes haluaisi nyt niin kuin tässä keskustelussa ryhtyä kuvaamaan sellaista dystopiaa. Jos ajatellaan, jatkan tuohon, toi on mun mielestä myös aika hirveä kuva, mitä me tultaisiin näkemään, jos näin kävisi. Ja nythän meillä on jo keskustelua siitä, miten merivirrat ehkä muuttuu tai loppuu kokonaan, ja mitä Suomessa sitten esimerkiksi käy. Ja tietysti muualla maailmassa. Ja merivirrat säätelee kaiken meidän ilmaston. Ne tuo meille sateet, ne tuo meille lämmöt, ne tuo meille talvet. Että nehän pelaa niin fundamentaalista roolia tässä meidän koko maapallon toiminnassa. Että sitten vaan voidaan ajatella sitä, että sit jos niitä ei ole, niin mitä sitten? Kuka sen säätelyn tekee? Kuka antaa meille sen hapen, mitä me hengitetään ja kaikki. Että kyllä meidän kannattaisi niinku pitää niistä ihan hyvää huolta. Kyllä. Nämäkin on semmoisia, jotka tuntuu, että ne on niinku kaukana arjesta jossain tuolla, mutta oikeastihan ne on niinku tosi konkreettisesti meidän jokaisen arjessa. Niin, kyllä. Eli että jos niinku tällä hetkellä Bangladesissa ihmiset menettävät asuinalueitaan sen takia, kun meret nousevat ja tulvat huuhtovat niitä alueita alleen, niin sitten niinku se, millä tavalla se sitten Suomessa tulisi iholle, on juuri tämä AMOKin, eli tämä niinku golfvirran pumppu ja säätelevän merivirran hyytyminen, ja sitä kautta se skenaario, että meille tulee tänne niinku suurimmaksi osaksi vuotta hyvin talviset olosuhteet, ja mitä se sitten taas niinku tarkoittaa ruoan tuottamiselle ja ihmisten elämälle, energian tarpeelle, niin se on juuri sitä niinku dystopiaa ja sellaista, niinku, että se tuntuu niin dramaattiselta puheelta, että sitä ehkä jopa jotenkin välttelee, ettei sitten tule niin kuin liikaa sitä, no niin, siinä tuomionpäivän pasuna. Se on syytä tiedostaa, ja ehkä juuri tiedostaa niin kuin sillä tavalla, että mitä sitten itse kukin voi tehdä niin kuin omassa työssään, oli sitten poliitikko tai yritysjohtaja tai sitten jos on jossain niin kuin muussa roolissa, vaikka kuluttavana kansalaisena, niin mitä voi tehdä. Melkein kaikki voi tehdä jotakin. Mennään vielä toivon luomiseen. Mä luulen, että Fannilla on meille semmoinen vakikysymys tähän loppuun. Mm-hmm. Jos ei saa, Mari, sanoa omaa keksintöä, niin mikä on sun suosikkikeksintö tai mikä keksintö on vielä keksimistä vailla? Tämä on ihan kahden. Mun tulee ensimmäisen rehellisyydessä mieleen leivänpahdin, koska varmaan tästä on pahdettua leipää. Mutta joo, siis keksintöjähän on paljon. Mä ajattelen keksinnöistä, ehkä mä jaan, jos mä saan tähän loppuun jakaa mun näkemyksen keksinnöistä, mä yritän tämän tosi lyhyesti kertoa. Mä en esimerkiksi ole koskaan ollut kauhean Nobel-palkintojen tämmöinen fani tai ihailija, että mä jaksaisin seurata niitä, koska mua on aina enemmän ehkä kiinnostanut se, että luontohan on luonut meille jo kaiken. Ja nytten ihmisinä me satutaan niin kuin aina kaatumaan vähän johonkin ja löytämään sieltä luonnosta jonkun asian. Mutta se on jo tehty, se on jo niin kuin keksitty.
Ja mun mielestä tämä on niinku se jotenkin hauska keskustelu tässä, että ihmisenä me pidetään itseään isossa arvossa, nyt tämä ja tämä henkilö keksi tämän, koska se on meidän tyyli katsoa maailmaa. Mutta itse asiassa se kaikkihan on jo tässä. Nythän se on vaan siitä kiinni, että kaadutaanko me nokka edellä siihen oikeaan asiaan ja mitä me löydetään. Et ehkä sen takia tämä leivänpahdin tuli mulle mieleen. Eikö tosi hyvä? Mutta mites Minna, mikä on sun suosikkikeksintö? Mä oikeastaan mä unelmoin semmosesta, että ihminen keksisi uudestaan kohtuutalouden. Eli sen, että miten me sopeutetaan meidän tuotanto ja kulutus siihen, mitä luonto pystyy meille antamaan ja mitä se pystyy käsittelemään. Että se kohtuutalouden uudelleen keksiminen, niin se on se mun keksintöunelma. Tämä on Kemian teollisuuden podcast, oikeanlaista kemiaa, jossa esitellään innovaatioita, jotka pelastavat maailman. Mitä ajatuksia, Hanna, tämä jakso herätti sussa? No, mä tunnen olevani valtavan innostunut, koska aiemmin mä tiesin vain sinilevän ja sushissa käytettävän norin. Eli tässä on nyt sivistynyt aika tavalla. Levä ei ole ehkä semmoinen kauhean seksikäs puheenaihe Suomessa, mutta tämän keskustelun perusteella sen ehdottomasti pitäisi olla. Mitä ajatuksia sulla heräsi? Tiedätkö, mua jotenkin jäi tosi paljon mietityttää se, että miten mä en ole aikaisemmin tajunnut, että tämä levä on näin valtava hieno juttu. Että miten se voikin olla noin älyttömän arvokas raaka-aine. Tämä oli ehkä vähän semmoinen samanlainen, että hehkulamppu syttyi, kuin silloin kun on tajunnut, että miten paljon ihmiset on vaikka ottanut vaikutteita luonnosta ja keksii luonnon avulla sit uusia innovaatioita. Et siinä on jotain tosi hienoa, että luonto pystyy antamaan meille tavallaan kaiken sen tarvittavan ja sitten meidän tehtävänä on vaan oppia käyttämään sitä oikein. Tuli vähän semmoinen olo, että jos meri osaisi nyt puhua, niin se varmaan huutaisi, että no vihdoin tehoako se sitten. Ja kyllä mä näen nämä levät ihan uudella tavalla tämän keskustelun jälkeen. Kyllä, nyt me ollaan todellakin sivistetty itseämme. Kiitos kun kuuntelit. Moikka! Moikka!